tuon Tesla-logo seinässä. Kalliossa. Ihan selvä tee. Pitsusjärvi. Pitsusjärven niin kuin pohjoispuoli. Pitsusjärven perämöntikä. Kävi samalla lailla pari kertaa. Mä vetäsin tällä, mulla ei mennyt tää veden alle. Mä vetäsin tällä jalalla ihan sikana vettä. Joo. Tosta kohtaa suunniteltiin mennä yli, kun kartasta katsottiin. Ja... Joo, ja aikaisemmin meinattiin, että tosta mennään. Tuomaksen alkuperäinen suunnittelma oli itse asiassa tosta toi. Joo, mä kattelin vissiin vähän kartasta, että tostakin varmaan voisi mennä ton vuoren yli, mutta ehkä ei. Voidaan päästä selviä ilmaa. Kispiä mielen käydä uimassa. Näkyykö tää kaloi? Onhan siellä, mut pikkusia rautuja. Sitten kun me tullaan tänne juoksemalla ja ei kanneta mitään ja syödään pelkkiä voikukkia ja puolukoita, niin me tullaan tänne yöksi. Suuria onnellisuuden tunteita koen. Huhhuh. Lämpö väreilee tuolla. Ei varmaan näy kameraa, mutta aika magee juttu. Niin on lämmin, mullakin on teepaita päällä. Vähän kun tuulee vaan, niin ei haittaa ne ötökät, mutta tossakin missä joda nyt on, niin siihen ei tuule, niin siinä on heti pikku Air Force. Pari korppia lensi tuosta äsken ohi. Oliko ne MK:sta? Ihan just hörppää! On se äijä! Varo, ettei se sauvalle nattu eteen. Ei mennä siis. Siellä on halti. Mitäs tässä on paskahajussa? Vai se muuten helkkarin pahalla? Joku iso lintu, jolla oli valkoinen pyrstö liitetty liitimpi pois tuolta. Tuli häiritsee sen. Thank you.
Jaksa. Päästiin siihen pisteeseen, että saatiin kaivaa kompassi edes. Siis koska meidän GPS-reitti, mitä mä oon suunnitellut, niin me poikettiin siltä, niin me lähdettiin, se jatkuisi tonne noin. Mutta me päätettiin, että me ollaan täällä higher groundissa, pidetään Wim Hofia täällä, meditoidaan. Ja tullaan valaistuneen pois täältä. Mutta nyt nuorempi konstaapeli Snickerton niin ottaa suuna meille kompassissa, että me löydetään se yli kilsassa oleva järvi. Koska nää ei riittänyt meille. Me halutaan vielä korkeammalle. Olihan savottaa. Yllättäen taas nauhoitta auki. Tahteriin. Keske ei mitään. Ei se ollut mikään paha. Tupla solmut, tupla rusit. Ne vaan aukee. Kato. Toinen on vielä kiinni. Murmelit on käynyt räplää meitä. Kaalas GoPros takku loppu. Löytyisiköhän sieltä telttapaikka. Yli kilometrin korkeudesta tää järvi. On finaalissa. Tää on. Kyllä tää tästä vielä. Tuolla on halti. Ritsik tjokka, ritsik tjokka, mikä nyt ikinä olikaan. Tuolla on MK. Täällä on joiden. Tuolla on peltsa ja parras. Täällä on joda. Täällä on joda. Yhteys saatiin. Saatiin yhteys. Korkeus on 1144 metriä. Pikku tämmönen iltareippailu tähän vielä. Täällä mutsio. Tästä ei tuu mitään. Jumaleissa. Kohta läskillään. Tosi näy kun ei näy, se on niin jyrkkä. Mitäs tonne railoo? Kuule. Tää on vettä alla. Se on varmaan romahduttanut. Kolmeen teltta! Ei vittu! Hei! Ota se GoPro pois ja näin kolmeen voi jarruttaa. Komo! Kyllä tästä voi laskee. Ota se GoPro pois! En mä ota. Tästä on. Oho, meikä. Tässä on sauvat sinne. Kyllä perse oli silleen semmoista. Eikä se lähti irti.
Support your local mosquitoes. Tänne voi tulla kyllä polkuja pitkin kesällä. Tänne tullaan sit sienestämään kanttarelle ja saateri. Mä pistän kun maistii. Jätä toinen, niin pääsevät leviämään hyvät tänne. Onks hyviä? Maistuuks kanttarelle? Ei. Tää oli joku myrkkä sieni. Okei. Ei ole kanttarelle. Kyllä on tää kanttarelle. Täältä löytyy vielä korkeammalla oleva järvi tai mikä lampi tää nyt ikinä onkaan. Tää on 7 astetta, ei taas kylmää. Tai tästä kohtaa, en mä tiedä, onko tuot syvemmät pikkusen kylmempää. No ehkä vähän. Annetaan se mulle. Shelter.
lähtee tonne päin se polku, tai siis reitti. Joo. Et vaan varovasti niin röyrystää jalkatutiseen. Ei oo totta. Tää oli aika paha oikeesti. Tää on aika kivikkoa, mä sanon. Tässä jos se elämänä selvii tonne, niin hyvin menee. Tääkin on hyttysiä. Fuck. Mitä nyt tää tekee? Ei täällä ehkä mitään ruokaa ikinä. Hello. Hello, Monte. May I introduce you my Winchester? It's high quality UFO technology. Siellä näkyy Lossujärvi. Sieltä jatkuu meidän matka Norjan puolelle. We are descending rapidly. Joo, päätettiin tulla vähän tänne tupaa tuolla niin pastanut hyttysiin. Keitellään kohta vähän kahvia ja yritetään evästä. Mikäs tää järvi nyt oli? Lossujärvi. Lossujärvi. Tää Lossujärvellä on ihan loistavia telttailupaikkoja kaikille. Ihan törkeästi. Mahtuu porukkaa vaikka kuinka paljon. Ja aivan sairaan nopeet polkuu. Joo, vedettiin kahvit tossa tuvassa ja kahvit tuossa ja nyt on taas ihan uusi buugi meneillään. Mulla on varvas murtunut. Oikee pikkuvarvas vähän ottanut damagea. Murtunut. En tiedä mitä sille on käynyt. On. Mutta tota joo. Kannattaa tulla tsekkaa mestat. Siellä on hyttysiä. Rupes tuulee. Antaa pikkusen ilmavirtaa. Ei tuu ötökät niin pahasti kimppuu. Ja me tavattiin tossa jotain todellisia eräseikkailijoita, jotka oli jo vuodesta 96 asti käynyt kaikki Suomen mestat läpi, niin ne sanoi, että ei täällä edes ole ötököitä nytten, niin me uskotaan. Kut. Olemme helpolla reitillä. Ja kauan tätä kestää. Norjassa. Supermukava vauhti päällä. Ei tunnu missään. Järkyttävät vuoret edessä. Uskoisin, että se autotie, mihin tämä polku päättyy, niin menee noitten vuorien edestä. Joo, menee. Meille tuli semmoinen fiilis, että tämä on ihan kusetusreitti haltille. Tämä on niin helppo. Tämä on pyörätie. Uimarannat. Tämä on kaikki hiekkat, uimarannat ja kaikki. Onpa muuten hieno paikka, hieno reitti. Todella hyvä kävellä. Todella jees. Mukavaa vaihtelua tohon, missä oltiin. Mut se oli löystynyt. Kireä solmu oli, mut se oli löystynyt sen arvon. Fuck. Lenkkarimiehen paluu. Hyvät maisemat. Norskilandiassa. No niin, tässä oli sitten tämmönen pusikkokohta, missä varmaan jengi saattaa vähän harhailla. Mutta jokee pitkin, kun haluu tonne lähtee kohinaapeen myöten, niin tosta puskan läpi oli mennyt muut monetkin. Eli jos Norjan puolelle tulee tänne ja haluu yöpyä, niin tos 4 kilsan päästä, tos ihan mun takana, niin siinä oli aika loistavat, todella tasaiset hyvät paikat, missä on kans hyvä yöpyä, jos ei halua yöpyä tuolla lähempänä autoa. Tässä on varmaan lisää näitä paikkoja, mutta siinä oli ainakin yksi. Tässä on pitkä automatka ja haluu leputtaa, niin tää on kesä! Se kukaan koskaan poistaa! Tuolla on puita!
Alkaa piisaa. Alle 2 kilsaa enää. Alkaa piisaa. En mä tiedä. Kiinni noi tyypit. Tie näkyy. Homma hoidettu. Me tehtiin se. Nyt loppu. 20.46. Se oli tämän päivän suoritus. Nyt ois niinku toi haltiretki ohi. No. Tultiin tänne vuoristoiseen Norjaan. Oot sä kova jätkä? Pirun kova. Tuolla näkyy Norjan kauneudet. 20.46. 6 tuntia 13 minuuttia. Aika hyvin itse asiassa. Joo. Tähän meinattiin yrittää väsäillä tää systeemi. Mut me ei tarkoitus ei ollut tänään kyllä. Mieti, meinasitko aamulla? Oliko aamulla semmonen fiilis, että tänään kävelee 20 kilsaa? En mä tiedä. Mä olin kyllä aamulla vähän silleen, että No ei aamulla ollut semmonen fiilis ylipäätänsä, että ois pystynyt niin, tekemään niin, yhtään mitään. Niin, mutta aika siistii. Kyllä tänne asti ei me kyllä suunniteltu tulla ihan näin pitkälle. Joo, mut... Supervoimia oli... Eskelinen meni tosta äsken. Me nähtiinkö Eskelinen meni, se siis, bus... Siis periaatteessa me ollaan tähän aikaa tultu. Tähän aikaanhan me tultiinkin tänne silloin... 17.31 näyttää... Niin, no Norja-aika nytte. Se ei, se olisi 18.31, se olisi niinku tosta niin, se on tuolta. Puoli tuntia sitten ollut tuolla pysähtelemässä. Joo, pitää soittaa sinne Eskelliselle nyt ja kysyä, että ottaisiko ne meidät kyytiin tosta. Ja kyllä ne ottaa. Mihin aikaan ne olis tässä? Mikä tää on Didjonka joella? Sulla. No, se näkyy sitten B-parkista. Onks mulla mun netti? Onko mullakin? Toisaalta kyllä vähän kuumottaa, tuo alhaalla olisi parkkipaikka, missä on ihmisiä lähdössä, että mennä sinne kyselemään, mutta ei me nyt. Ei jaksa. Soitaas vaimolle. Kiitos muuten ruuista, oli ihan mahtavat saakkat. Ilman niitä me ei oltais tehty tätä hommaa ikinä. Joo, tulkaa kokeilemaan tänne. Ihan kivaa. Tässä on lomapäivät kulumaan. Saatiin teltta kasaa. Viimeisen kerran. Tää Narjassa on enemmän hytyköitä kuin missään maailmassa. Tänne ei kannata tulla matkailemaan. Oikeesti, älkää tulko, jos ette ole autosta jossain välittömässä suojassa, niin... Teidän mielenterveyden taso... Varvas. Varvas on vähän tummunut, ei näy siinä, mutta eiköhän se siitä. Ja varmaan pikku lepo ja sit safkat. Ja eiköhän tää video ollut tässä. Jos tähän nyt jotain vielä lisätään, niin ehkä mä voisin kertoa noista kengistä ja rinkan kantamisesta ja tällaista asioista. Mutta ne nyt tapahtuu sit ehkä myöhemmin. Kiitos. Boom. Ei mun pitänyt kuvata vahinkoa. Ups. Otat sen ne kuvat sieltä. Laitetaan sinne Stravaa. Nyt odotellaan Eskelistä. In your face. Suosittelen. Tähän mennessä Eskelisen kyydillä hoitunut homma ja mä annan ison peukku, jos nappaa meidät tästä kyytiin. Kulma jättää tähän kans ja jos te tämmösiä militantteja ottaa kyytiin, niin mikä siinä? Katsotaan päästään kyllä. Aika tyhmältä, että sulla on niin, aika lyhyet jalat, mä sanon. Mä näytän siltä, että mä oon... Näytän ihan puskalta. Mä oon valmis menee auton alle. Kyllä.